No niin, helpaa sinne YouTube päälle. No, pidetään tämmönen pieni katsaus tässä. Ei oo kauppakassi katsaus, ei oo tällä kertaa. Tuosta vähän välimeininki ensin jaksaa. Tämmönen reppu Tupperware katsaus miesten kesken. Tai miksei naistenkin, jos naisia olisi. Kun en tarkoita muuta kuin minä vaan. Joo, niin verkkokaupasta niin silppuri. Paperisilppuri tuli tarpeeseen. Helpottaa huomattavasti tätä hommaa. Eikä ollut kova hinta kuin 30. Siinä. Joo, sitten käytiin tää oli vähän niin kuin pieni ostoskeikka, mutta ei mikään semmonen jumalattoman iso. Tarpeelliset ostettiin ja sitten siihen vähän jotain muuta kivaa tavaraa. Sitten kuulokkeet. Ostettiin uudet Philipsit. On mulla toisetkin kuulokkeet, mutta ne on mökillä. Täytyy täälläkin olla jonkinlaiset kuulokkeet. Niin. Kalliit ollut sinne lähellä 50. Mutta sama hinta siellä on muista. Niin, sitten päästään seuraavia sitten. No, perheenpäällis otin eväksi leipää. On niin hyvää leipää. Ja otetaan mallasleipää. Sähköaimasarjalle varaharjoja. Pirun kalliit parikymppiä. Joku 2295 vai mitä se oli. Ja kummeli. Uusin V-elokuva. Mä oon tätä odottanutkin, että saatan ostettua. Nyt hinta oli pudonnut 10 verran alaspäin. Aikaisemmin tää oli 19,99. Mä oon ihmetyttää kyllä toi saakeli toi 1 sentti tuossa. Eikö voisi olla suoraan tasaluku 10? Kun on kuitenkin muutamasta sentistä kiinni. Mikä helvetin takia pitää se pikkusentti aina tunkea siihen. Kun meillä senttejä käytetään muuta kuin siinä talletusautomaatti on ainoa, mikä meillä hyväksyy noin jumalattoman pienet sentit. Et jos ette sitä tiennyt vielä, niin me viekään talletusautomaattiin 1 ja 2 sentin kolikot, niin se laittaa ne kyllä teidän tilille. Et sillä lailla. Pankin omat laskujutut ei ota. Siis ne, että laitetaan pussi ja sitten laitetaan se sinne lokeroon, mistä se lähtee laskentaan puolelle sitten. Joo. Sitten hyvä. Sitten Stockmann totta kai pitää siellä piipata. Ei siellä nyt silleen ollut varsinaisesti, mä en sieltä mitään etsinyt. Tosi lehmätaliaan on ollut helvetin hienoa saada, mutta ei pysty irrottamaan, mutta jos oikein, jos kovasti säästää, niin kyllä sen saa sieltä vielä. Siitä olisi nyt saanut 20% vähän alennusta. No ei se nyt paljon tunnu. 50% vähintään alennusta, niin sitten olisi hyvä. Joo. No sitten herkus me sieltä varsinaisesti niin sit viipahdettiin. Sieltä Karri-Wurst ja Helsingin makkaritehdas. Joo. Sitten myös Helsingin makkaritehtaan tuotteita. Yönokki. Joo. Sitten lökiä 2 sorttia. Marle. Sokeroimaton premiumia ja toi on sitten hopealöki ja onko tää sitten kultalöki? Samanlaista kuitenkin. Ei ole kovaa tarvitse. Sitten juusto. Juusto Westerbotten soost. Ruottalaiset ilmeisesti. No on, joo, kato. Tuossa näkyy toi Ruotsin vaakuna, valtion vaakuna siinä. Joo, ja sitten Vintage Cheddaria, tämmönen. Tehdään juustotiskistä. Hyvää leipää. Kiviarina oliivileipää. Ja tääkin oli vielä, tää on vieläkin ihan lämmintä hittolainen. Lämpöisen on tuotu. Siellä on hyvät leivät herkussa. Sitten piirakoita. Vuoksen piirakka. Tää oli sieltä irto. Sitten olisi vielä
juustoa, tota, provolone tämmöstä. Juustotiskit. Joo. Oliks muuta? Ei oo muuta. No sitten olutta, joo. Joo, piti ottaa. No ei vaan, tää oli nyt Malmkord jouluolutta. Serkku suositteli, että tää on hyvä, tää Malmkordi olut. Tota, no, tätä on vaan helvetin vaikea löytää, mutta varmaan Stockmannilta löytyisi niinku sit ihan perus silleen. Tää on tota, no, niin, jouluolutta, käsityönä pantu. Panna tuonne kylmään, niin saa tota noin sitten jossain mennessä ja tänään rupee tota noin korkkaamaan. Varmaan hyvää kyllä, eikä ne mitään kallistakaan siinä. Mutta tän reissun niinku ehkä kalliimmat, niin ei toi tavaranassa toi ruoka ja juomia, mitä siinä kuulin, niin ei se nyt silleen niin kallis, mutta menkääpä Stonesiin, siinä, se on siinä keskuskadulla kanssa se ravintola. Jallukola. No niin, jumalauta, niin 8,90. Voi helavata. Kyllä saa maksaa hintaa, saamari. Mä oon viimeksi maksanut jallukolasta jotain 7 €. Saakeli, mutta tota, niin täällä on kyllä ainakin hinnat niin huipulla. Todii, otetaan jatkoa tällä kameralla. Toisesta loppu muisti. Ja sitten loppu vielä akkukin siinä, niin sitten hoidetaanpa nyt tällä sitten. Tästä. No niin, katsotaan, nyt siinä on meillä silppuri valmiina, että mitenkä se siitä lähtee. Sinne menee perkku. Ja on tehokas peli. Ehehehehe. Hyvä. Kyllä, laatupeli kyllä ehdottomasti. Ja eiku eteenpäin.